Meillä on Tamissa ollut sellainen perinne jo monta vuotta, että kulttuurijaosto jakaa meidän vappuankipalkinnon sellaiselle taholle, joka on ansioitunut opiskelijakulttuurin edistämisessä. Ja mä luovutan puheenvuoron meidän kulttuurijaostolle. Joo, hei vaan. Marko Tärnäsellä on toinen puheenjohtajista. Ja Sanna Maijala. Meidän kulttuurijaostossa ollaan yhdessä hallituksen kanssa päätetty myöntää vappulakipalkinto Skottinalle. Ja tervetuloa Skottinaan. Vappukarnevaaleissa tavataan.